Hei, olen Antti Taskinen ja olen tämän Suomessa suunnitellun ja valmistetun Vector-helikopterin suunnittelija. Vector-kuvaushelikopteri on valmistettu hyvin kompaktiksi laitteeksi, joka on nopeasti käyttöön otettavissa, eli varret avataan ja kiinnitetään pikalukot. Ja sitten me ollaan valmiita. Vector koostuu kahdesta osasta. Itse helikopteri, jota me myös airframeiksi kutsutaan. Tässä helikopterissa on 6 moottoria ja autopilotti. Ja sen etuosassa on akkuliitäntä ajoakulle. Ja sitten siinä on Vector Bus, joka on erityisesti kamerajalustaa ohjaava. Tämmöinen nopea pikaliittimellä varustettu liitäntä. Helikopteri itsessään tarvitsee lisäksi vain kamerajalustan, jossa on ajoakku, kamera. Näitä voi olla erilaisia, nämä on kaikki balansoitu keskenään. Ja tämän liittäminen itse kopteriin tapahtuu nopeasti siten, että se kliksautetaan tuosta kiinni. Sen jälkeen tehtäväksi jää kamerajalustan ohjauksen kiinnittäminen ja sitten tämän ajoakun kytkeminen käyttöön. Varsin nopea asia. Vector itsessään 6 moottorin ansiosta pystyy nostamaan tai tuottamaan nostovoimaa noin 11 kiloa, josta puolet voidaan käyttää lentopainoon. Ja nyt kun tämä itse Vector-runko painaa 1,4 kiloa, niin meille kamerajalustalle, akuille ja kaikille muille jää jopa 4 kiloa painoa. Ja siitä voidaan hyödyntää tarvittava osa ja se sitten, että kuinka paljon siitä otetaan käyttöön ja kuinka raskaasti se kuormataan, niin vaikuttaa lentoaikaan. Ja siihen, minkälainen yhdistelmä täällä alakerrassa sitten kyyditettävänä on. Mutta näitä voi olla useampia ja ne on nopeasti vaihdettavissa. Tämä on siinä mielessä mullistavaa, että tämän tyyppisiä ratkaisuja maailmalla tällä hetkellä ei ole muita. Vector 7 YER-mallia voi tilata osoitteesta www.vectorheli.com. Kiitos.